Tämä on se Latio Robin Hoodi. No niin, hyvää päivää rakkaat Radio Robin Hoodin kuulijat. Tänään meillä on vuorossa meidän uusi ohjelmamme, joka on Turun Vasemmistoliiton Vasen Suora. Ja keskustelemassa tänään meillä on Turun päivän polttavista asioista Jaakko Lindfors, Turun Vasemmistoliiton puheenjohtaja. Hei. Kaija Rantanen, joka on tunnettu monenlaisesta toiminnasta, kun esimerkiksi kunnallistoimikunnan jäsen, tarkastuslautakunnan varajäsen sekä Kupittaan Vasemmistonaisten ry:n puheenjohtaja. Hei. Ja kolmantena, mutta ei vähäisimpänä, Johannes Yrttiaho, kaupunginhallituksen jäsen. Tervehdys. Ja Johannes itse asiassa aloittaa tämän rupeaman. Ole hyvä. Niin, meillä on ajatus keskustella tässä vähän Turun taloustilanteesta ja siitä politiikasta, mitä kokoomuksen johdolla tässä kaupungissa harjoitetaan ja mikä on ollut meidän Vasemmistoliiton vaihtoehto tälle politiikalle. Ja jos mä alustan tässä lyhyesti tätä keskustelua, niin nythän ennakkotietojen mukaan Turun talous ja viime vuoden tilinpäätöksen ennakkotietojen mukaan, siis niin Turun talous on kehittynyt huomattavasti paremmin kuin mitä on aiemmin ennustettu ja arvioitu. Eli kysymys on jopa niinkin suuresta positiivisesta kehityksestä kuin 50 miljoonan euron arvioitua paremmasta talouskehityksestä. Eli Turku on tekemässä nytkin siis kaiken kaikkiaan 24 miljoonan ylijäämää. Ja tämä kaikki siis tilanteessa, jossa kuitenkin kokoomuksen johdolla SDP ja vihreiden lähinnä sitten tukiessa niin on leikattu peruspalveluista nyt niin kuin tänäkin vuonna. Tähän kehitykseen Vasemmistoliitto on yrittänyt saada stoppia jo pitkään, tietysti hyvinkin johdonmukaisella politiikalla. Myöskin viime vuoden marraskuussa, kun kaupunginvaltuusto päätti Turun kaupungin budjetista, niin koitettiin näitä budjettiesitykseen sisältyneitä leikkauksia torjua, ja meillä oli siinä semmoinen oma vaihtoehto tai varjobudjetti tavallaan, jossa pyrittiin tai kiinnitettiin huomiota tähän Turussa menossa olevaan asuinalueiden ja eri yhteiskuntaluokkien väliseen niin kuin eriytymiskehitykseen, eli eriarvoisuuden jyrkkään kasvuun, mikä on ihan tutkimuksissakin todettu, ja esitettiin tosiaan tietysti paitsi näitä leikkausten kokoomuksen johdolla ajattujen leikkausten torjumista, niin sitten myöskin ihan selkeitä lisäpanostuksia. Meillä oli muun muassa lisämäärärahaa työllisyyden hoitoon. Esitimme näiden kilpailukykysopimuksen mukaisten lomarahaleikkausten kompensoimista kaupungin henkilöstölle. Ja meillä oli myös listassa terveyskeskusmaksun poisto, joka olisi helpottanut nimenomaan vähävarasten tilannetta. Vanhustenhoitoon esitimme lisärahaa ja myös siellä menossa oleva yksityistämisen torjumista. Samoin päivähoitoon, lasten varhaiskasvatukseen siis. Lisäksi esitettiin ammattiopetukseen ja perusopetukseen lisärahoitusta. Perusopetuksessa nimenomaan voidaan paljonkin vaikuttaa siihen, että alueellinen eriarvostuminen saadaan korjattua, kun panostettaisiin niiden alueiden kouluihin, joissa on ongelmia. Meillä oli pitkä lista, meillä oli tämmöinen vaihtoehtobudjetti, jonka itse asiassa nettovaikutus, eli siis kuluja lisäävä vaikutus olisi ollut suunnilleen sama ja ehkä jopa hieman vähemmän kuin näiden kokoomuksen taakse ryhmittyneiden puolueiden esityksissä, joka siis sitten tuli päätökseksi. Mutta tosiaan tämä ei sitten kelvannut ja näitä torpattiin, että meidän esityksiä lähinnä
lähinnä vetoamalla just tähän Turun kaupungin heikkoon taloustilanteeseen. Ja nyt me siis taas nähdään, että Turun kaupungin taloustilanne onkin erittäin paljon parempi kuin mitä meille väitettiin muun muassa viime syksynä. Eli 50 miljoonaa parempi kuin on arvioitu ja ylijäämää olisi siis tulossa. Eli kansanomaisemmin sanottuna voittoa niin 25 miljoonaa melkeinpä. Näiden tilinpäätös, helmikuussa julkistettujen tilinpäätös ennakkotietojen mukaan. Mutta siis tämä ei ollut mikään yllätys sinänsä, että on vuosittain mennyt niin, että aina kun talousarvio tehdään, niin taloustilanne kokoomuksen johdolla ennustetaan paljon huonommaksi kuin tässä todellisuudessa on, jotta voidaan perustella näitä leikkauksia ja yksityistämisiä, jotka siis on kokoomuslaisen talouspolitiikan mukaisia ja sitten saadaan torpattua kaikki tällainen niin kuin ihmisten palvelusta huolehtiva politiikka, mitä mekin ollaan ajettu. Tämmöinen alustus nyt ehkä tähän, varmaan Jaakko voi sitten vielä tuoda kunnallisjärjestön puheenjohtajana, niin omia. Ole hyvä, Jaakko. Tämä oikeistolainen leikkaus- ja yksityistämispolitiikka Turussa, niin tämä on johtamassa lähipalvelujen kriisiin. Eli se näkyy kahdella tavalla. Ensinnä jonot on kriisiytymässä. Sitä on näkynyt jo viimeisen parin vuoden aikana aikuispsykiatriassa, jossa viime kesänä niin jonotusaika oli yli 3,5 kuukautta keskimäärin. Ja samoin se on näkynyt vanhustenhuollossa, erityisesti tehostetun palveluasumisen järjestämisessä, jossa jonot käväs pahimmillaan jopa yli 100 henkilössä niin 2016 aikana. Ja nämä molemmat on tarkoittanut myöskin, että yksityistämispaine, mitä kokoomus on ajanut Turussa, niin se on kasvanut. Ja tehostetussa palveluasumisessa yksityistäminen on ylittänyt jo reippaasti 50%, eli niin kuin ollaan karkaamassa siitä kunnan omassa palvelutuotannosta ja se, että olisi omissa käsissä nämä palvelut. Samoin tämä näkyy nojoneen ohella niin maksuissa, asiakasmaksuissa, joissa hyvä esimerkki on terveyskeskusmaksujen kasvu. Viimeisen 10 vuoden aikana ne on Turussa lähes tuplaantunut noin 12 eurosta niin yli 20 tänä vuonna. Perusterveyskeskuskäyntimaksu, ja tämä tuo estettä esimerkiksi yksinhuoltajalle. Toi on kova pala, niin harkita sitten, että mitä jättää pois. Esimerkiksi lapsen harrastuksia joutuuko jättää pois vai joutuuko jättää terveyskeskuskäynnin pois. Ja tämä olisi ihan puhdas kysymys poliittisesta tahdosta. Eli tämä terveyskeskusmaksujen poisto maksaisi kaupungille vaan alle 2 miljoonaa per vuosi, ja 1,5 miljardin budjettikaudella, niin se ei tarkoita Turulle. Se on ihan niin kuin hyttyneen neulasuovassa. Eli sillä ei ole niin kuin ihan puhtaasta poliittisesta tahdosta kysymys. Saanko esittää tähän väliin kysymyksen? Miksi näin? Mitä luulette, että minkä takia kaupunki ajaa tällaista oikeasti, jos kyseessä on vain niin kuin 2 miljoonasta? Tai kyse on vain 2 miljoonasta? Puhutaan terveyskeskusmaksuista, niin minkä takia niistä jääräpäisesti pidetään kiinni, miksi niitä nostetaan, miksi kaupunki ei halua niin kuin helpottaa omien kuntalaistensa elämää? Tämä liittyy kokoomuslaiseen politiikkaan, eli ensinnäkin siellä halutaan, ja se on poliittinen tahto kokoomuksella ja heidän tukipuolueillaan, asenveliakseleilla, että siirretään painoa sinne yksityiselle, jolloin kaverit voi soten puolella kerätä hillot päältä, kermat päältä ja asiakkaas maksut nousee ja kunnan oma palvelutuotanto heikkenee. Ja tämä liittyy ihan tähän käynnissä olevaan sote-uudistukseenkin. Siis siinäkin kokonaiskuva on seuraava. Mä vertaisin sitä 70-luvun peruskoulu-uudistukseen, milloin kokoomus halusi, että ei laiteta kaikkia koko ikäryhmää samaan kouluun, vaan tehdään rikkaille eliittikoulut niin. Köyhille. Sitten rämäkoulut, ja tässä on sote-uudistuksessa näin ihan samaa. Tämä on vähän, tulee tämmöinen, että tätä jenkkitouhua yritetään väkisin ajaa Suomeen. Kahden kerroksen väkeä. Mm. Ja tämä niin kuin sote-puolella näkyy noin. Sitten koulutuspuolella, niin me ollaan taisteltu ryhmäkokojen pienentämisen puolesta, ja sitten
alueellisen eriytymiskehityksen pienentämisen puolesta, mutta todellisuus on sitä, että ryhmäkoot on Turussa valtavat. Niin on. Just juttelin Tammisaaressa opettavan kollegan kanssa ja siellä on ryhmäkoot lähes niin kuin 50% pienemmät, mitä meillä. Ja selvitään opettajien selkänahasta. Kyllä. Eli ja oppilaat on niitä, jotka kärsii. Oppilaat on niitä, jotka kärsii ja sitten opettajia ei haluta tukea, ei ole näitä ryhmäkokoja, ei kompensoida lomarahaleikkauksia kaupungin puolesta. Ja sitten oppilaiden ja opiskelijoiden asema, niin siinä näkyy vielä tämäkin, että me ollaan esitetty syksyllä toisen asteen oppimateriaalin maksuttomuutta, mutta se ei kaupunkiin näytä kiinnostavan, että lukion kustannukset yhdelle opiskelijalle on yli 2 000 niin keskimäärin tällä hetkellä. Ammatillisella puolella osalla linjoista se voi olla jopa korkeampi tätä. Ja nyt tänä vuonna alkuvuodesta niin esitettiin, ryhmä esitti valtuustossa oppikirjapankin perustamista, jolla saataisiin niin kuin pikkasen lievennettyä tätä räikeitä maksuja. Mut paras olisi, jos saataisiin ihan oppivelvollisuusikä valtakunnallisesti 18, jolla kyllä, koska haluaisi. Kun miettii, että Suomikin on näissä PISA-tutkimuksissa tullut alaspäin, niin luulisihan näitten nyt sit nimenomaan niin kun herättävän ihmisiä, että koska jos halutaan, että nuoret niin kun pysyy työelämässä ja näin, niin silloin pitäisi nimenomaan panostaa tähän koulutukseen. Oliko niin, että Kaijalla olisi tähän asiaan sanottavaa? Joo, siis mä haluaisin korostaa sitä seikkaa, että kyse tässä rahan käytössä on nimenomaan arvovalinnoista. Eli vasemmistolaisella politiikan teolla ihan samalla rahalla me saataisiin fokusoitua niille, jotka eniten tarvitsee sitä lisäsatsausta. Ja koulutus on ilman muuta tällainen. Terveyskeskusmaksujen poisto oli hyvä ajatus. Ja niin kuin Johannes äsken esitti, niin sehän olisi ollut täysin mahdollista tällä meidän mallilla. Että. Kyllä, siis nimenomaan ihan samoilla käytännössä samoilla rahoilla niitä niin kuin toisin kohdentamalla kuin mitä kokoomus, niin saadaan kyllä paljon ihan toisennäköistä politiikkaa. Ja, aivan. Kuten Kaija totesi. Ja siis oikeasti niin kuin ennaltaehkäisemällä niin pitkässä juoksussa säästettäisiin, että mielenterveyspalvelujen esimerkki on hälyttävä, että Turku on ihan Suomen surkeimpia kuntia tällä hetkellä järjestämään mielenterveyspalveluja. Se johtaa ylipäätään siihen, että sit siirtyy paine kalliimpaan erikoissairaanhoitoon, potilaita on ylipaikoilla ja jälleen kerran, kenen selkänahasta? Kaupungin työntekijöille. Kyllä. Tässä kun tietysti vaikka voidaan sanoa, että samalla rahalla saadaan ihan toisennäköistä politiikkaa sitten paikkaansa, mutta sitten täytyy muistaa koko ajan myöskin, että paljon enemmänkin voitaisiin kaiken kaikkiaan rahaa käyttää sen, tämä taloustilanne niin osoittaa, että satsata siis ihan selkeästi lisää. Meillä on tässä, kun on lueteltu näitä epäkohtia, niin esimerkiksi just lasten päivähoidossa ja varhaiskasvatuksessa siis, niin on myös hyvin pitkät jonot, mutta siellä ei näytä niin kuin tätä kaupunkia johtavaa porukkaa kiinnostavaa ollenkaan paikkojen lisääminen, että kaikki saisi se päivähoitopaikan, vaan niin kuin, että lisättäisiin julkisia päivähoitopaikkoja, sen sijaan niin kuin avataan yksityisille yrityksille enemmän tilaa perustaa päiväkoteja. Ja sitten jos jotakin lisäpaikkoja tulee, niin ne on ehkä siellä yksityisissä. Tietysti kaupunki maksaa nekin tällä palvelusetelijärjestelmällä, mutta sitten lisäksi yksityinen päiväkoti perii vielä perheeltä yleensä niin kuin lisämaksua, että ne on niin kuin kalliimpia ne yksityiset päiväkodit hyvin usein. Sekin tuottaa tätä eriarvoisuutta sillä tavalla, että ne, joilla on maksukykyä, niin pystyy sitten saamaan päivähoitopaikan. Ja ne, joilla on vähemmän rahaa, niin eivät sitä välttämättä saa siinä ajassa, kun laki sanoo. Että sieltäkin puuttuu noin pari miljoonaa tuosta kaupungin omasta varhaiskasvatuksesta ihan selkeästi rahaa, ja sitäkin me viime syksynä esitettiin, niin, ja näiden niin talouslukujen valossa olisi ollut ihan hyvä, hyvinkin mahdollista sinne osoittaa ja hoitaa tilanne kuntoon, mutta ei löytynyt. Siis kokoomushan ajaa tässä, tämä on tietenkin tätä uusliberalistista politiikkaa, mitä nyt on Suomessakin ihan valtakunnan tasolla pyöritetty jo pari 30 vuotta, ja,
Ja siinä nyt ideana on ideologinen tavoite, siis ajaa julkinen talous mahdollisimman tiukalle, alentaa veroja ja leikata julkisia kuluja, julkisia menoja, eli käytännössä palveluita ja sosiaaliturvaa. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että yksityiselle puolelle jää niin kuin enemmän sitä jakovaraa ja yksityiset yritykset tuodaan sitten mukaan tekemään bisnestä julkisilla palveluilla. Et se on tämmöistä niin kuin pääoman kasaamisen politiikkaa, mitä kokoomuksen johdolla nimenomaan ajettu ja muiden niin oikeistopuolueiden. Ja valitettavasti SDPkin on ihan selkeästi jo Lipposen hallitusta ajoista asti niin ollut tämmöisen. Niin, koska kytköksiä siellä on pitkin poikki. Kyllä, joo, ja paikallistasolla se näkyy sitten Turussa tämä kokoomuksen ja SDPn yhteispeli. Sillä on jo vielä pitempi historia kuin muuten kuitenkin, niin samaa politiikkaa ajavat. Jaakko, sulla oli jotain. Just tähän päivähoitoon, että tämä on hyvä esimerkki, että miten Turku ei edes pidä kiinni sitä omista tavoitteista, että täällä on määritelty tavoitteeksi, että 30% olisi yksityistä päivähoitoa ja 70% kunnallista, niin sekin karkaa Turulta käsistä. Että tällä hetkellä se on karkeasti 33% on yksityisen lukema ja ruotsinkielisellä puolella niin se on vielä tätä suurempikin. Ja niin kuin viime vuonna nähtiin esimerkkiä, niin sitten näistä yksityisistä päivähoidon järjestäjistä, niin sieltä on ikäviä uutisia tullut, että on sysätty liian pieniin tiloihin liikaa hoidettavia. Ja tässä näkyy voiton tavoittelu, että yksityinen taho niin pyrkii maksimoimaan voittonsa eikä maksimoimaan sitä palvelun tasoa. Ja se, mitä kaupunki joka tapauksessa menettää näissä ulkoistumisissa, on se yksityisen keräämä voitto. Ja niin kuin sanottu, niin jonkun selkänahasta se usein niin kerätään. Ja siis tämä on just, tästä tulee niin kuin mieleen se, että ihmisyys on se, mikä unohdetaan, että raha on se, joka määrittelee kaiken nykymaailmassa. Mutta Kaija, sulla oli kanssa jotain. Joo, siis tässähän käytetään nyt veronmaksajien rahoja, niin kyllä mä lähden siitä, että julkisen puolen, niillä pitäisi olla se järjestämisvastuu. Ja sitten käyttää tarpeen mukaan sitä yksityistä palvelua. Kun nyt se näyttäytyy semmoisena, että nimenomaan rahaa halutaan syytää sinne yksityiselle puolelle. Ja just ihminen unohtuu, niin kuin sä sanoit. Nimenomaan. Nämä, jotka on tulevaisuudessa niin kuin meidän veronmaksajia ja tätä yhteiskuntaa luomassa, niin he saa tämän mallin, että kaikki on kylmää ja ainoastaan kaikki mitataan rahalla. Kyllä, lompakko määrittelee sen, että missä asut Turussa ja mitä palveluja saat. Tästä näin eriytymiskehityksestä niin voisi Turun osasta vielä painottaa sitä, että näiden palvelujen ohella niin Turku ei myöskään pysty tarjoamaan riittävästi hajautettua kohtuuhinnasta vuokra-asuntoa. Sen tuotannossa niin Turku on, tämä on niin kuin kolmas esimerkki kriisiytymisestä, että siinä Turku ei pysty vastaamaan omiin tavoitteisiinsa. Esimerkki, niin Turun TVT-asuntojen pitäisi rakentaa 200 nettoasuntoa per vuosi tuottaa, ja Turku tällä hetkellä tuottaa niin 0 ja 20 välillä per vuosi. Eikä TVT itsensä mukaan, niin tällä hetkellä se ei tule lähivuosina edes parantumaan, koska Turku kaupungin hallitus erityisesti ei ohjaa riittävästi niin riittävän hyviä tontteja TVT:lle. Ja tämä johtaa vuokrien nousuun, mikä johtaa just siihen, että lompakko määrittelee, että missä asut. Aivan. Oliko sulla, Johannes, vielä niin, jotain? No, tässä esimerkiksi tämä vuokra-asuntotilanne, niin siis tosiaan, niin kuin Jaakko sanoi, niin kaupungin vuokrataloyhtiö TVT ei niin kuin riittävästi rakenna ja se eikä pysy niissä omissa tavoitteissaankaan tai sille asetetuissa kaupungin sille asettamissa tavoitteissa, joka on se 200 uutta asuntoa per vuosi, joka sekin tavoite siis on niin kuin aika niin kuin alimittainen. Että kyllähän tässä näkyy itse asiassa tämä kokoomuksen ja SDP-yhteispeli muun muassa, että on selkeästi sovittu. Kokoomuksellehan on tärkeää ja sen edustamille tahoille on tärkeää, että tämä yksityinen asuntotuotanto olisi mahdollisimman vahva, eikä julkinen asuntotuotanto, kunnan vuokra-asunnot olisi niitä ei olisi niin paljon, että se estäisi yksityisen voitontekoa vuokramarkkinoilla.
Ja me tietysti ajetaan sitä, että julkinen puoli olisi niin vahva, että se hillitsisi vuokrakorotuksen vähintään, mielellään painaisi vuokratasoa laski. Mutta tässä näkyy siis se, että SDP ja kokoomushan johtaa käytännössä TVT-yhtiötä ja siellä demarit on mennyt valitettavasti sitten tähän niin kuin pääomaan liekaan tälläkin tavalla. Mutta toi on tosiaan nyt, varsinkin kun Turun väkiluku kasvaa ja tässä on tätä niin sanottua positiivista rakennemuutosta, mikä nyt on annettu nimeksi tälle orastavalle talouskasvulle. Mutta kun se kiistattaa nyt telakka ja autotehdas muun muassa on palkkaa lisää väkeä ja taloustilanne kohenee, niin tässä niin kuin on unohtunut kaupungilta tai sitä ei kiinnosta sit panostaa kuitenkaan näihin palveluihin, jotka kaikille niin kuin vaikkapa tänne muuttaville esimerkiksi nyt telakan uusille työntekijöille, niin olisi tärkeää heidän perheilleen. Jos mennään vaikka sinne ihan telakan liepeille, siellä on Pansio Pernon asuinalue, joka on jo pitkään jätetty aika lailla oma onnensa nojaan. Ja nyt sinne on tämän telakan kasvun myötä tulossa tämmöisiä tilapäisasumisen, työvoiman asuttamisen tarkoitettuja parakkikyliä muun muassa, niin se entisestään kyllä heikentää sen lähiön niin kuin tilannetta. Mitään niin kuin panostuksia palveluihin tai vaikkapa tähän kunnalliseen vuokra-asuntotuotantoon, siis ihan oikeiden asuntojen tuottamiseen, niin ei sille alueelle ole näköpiirissä. Päinvastoin sieltä ollaan hiljalleen alas ajamassa tätä Hövelin palvelukeskustakin ilmeisesti ja entisestään sen alueen palvelut näyttäisi heikkenevän. Siinä niin kuin näkyy hyvin räikeällä tavalla myöskin tämä kokoomuslainen politiikka, jossa niin kuin, että siinä tapauksessa nyt Meyerin telakan edut pyyhkii oikeastaan niin kuin kaikki sen Pansio Pernon asuinalueen asukkaiden edut. Eli telakan ehdolla mennään ja se ei ole ollenkaan kestävää se. Niin tuli tästä just mieleen, että eikö niin kuin periaatteessa uskota siihen, että se, koska nythän on kyse telakasta ja työllisyystilannehan heittelee, niin eikö niin kuin jossain, heitän nyt tämmöisen ihan hullun ajatuksen ilmaan, niin kaupungin sisällä eikö uskota siihen, että se on pysyvää ja silloin katsotaan näin, että ei kannata tehdä niitä taloja uusia ja sitten jätetään ne ihmiset silleen. Ja sitten kun ajattelee Pansio Perno, siellähän on paljon ulkomaalaisia, niin onko tässä tämmöinenkin, niin kuin, en haluaisi käyttää sitä sanaa, mutta tulee tämmöinen, niin kuin, että halutaan tarkoituksella pitää se sellaisena huonona seutuna. Siis no tiedättekö, siis tälleen helpompi, kärjistetysti silloin sanottuna. On helpompi tavallaan niin kuin esimerkiksi maankäyttö tehdä niin kuin halutaan. Et nytkin siinä on kaavoitettu iso teollisuusalue, sille voi olla ihan tarvettakin, mutta sinne se telaka-alue ikään kuin se teollisuus laajenee yhä lähemmästä asutusta. Et silloin kun siellä on väki ei niin kuin kykene siis nousemaan barrikaadille niin sanotusti ja vaatimaan, eikä siellä äänestysprosentti hyvin alhainen, niin silloinhan sitä helppo sitten kohdella huonosti. Et me ollaan nyt koetettu pitää alueen puolta ja nostaa keskustelua, mutta toivottaisiin kovasti, että muutkin poliittiset voimat havahtuisi tähän tilanteeseen. Se tavallaan tarkoituksellisesti on vedetty hiljaiseksi. Tulee mieleen tämmöinen, heitän nyt tämänkin, mutta tälle ulkopaikkakuntalaisena, niin tulee mieleen, että onko Turun tauti kohdistunut nyt tähän alueeseen? Nimenomaan, ja siis tämä on kokoomukselta ihan tietoista politiikkaa, niin, että niin. Tässä on kysymys eräänlaisesta NIMBY-ilmiöstä, not in my backyard, eli kokoomuslaiset ei halua rikkaiden asuinalueelle niin vieraskielisiä, köyhempiä. Sitten ne ei halua myöskään että ne antaa koulujen eriytyä. Ne ei arvosta lähikouluperiaatetta sellaisena, vaan pikemminkin haluaa erikoisluokkia omille lapsilleen, erikoislukioita. Ja tämä on ihan tietoista politiikkaa. Et vertauskohtana Helsinkiin, niin Helsinki nimenomaan tälle vuodelle panosti isosti positiiviseen erityiskohteluun just niille alueille, joilla on iso erityisoppilaiden osuus tai sosioekonomisesti heikompi asema sillä alueella, niin Turussa ei, tämä on ihan tietoinen valinta. Että koska senhän sanoo ihan maalaisjärkikin, että kun sä rupeat eriyttämään ihmisiä, kettouttamaan ihmisiä, niin siitähän ei seuraa koskaan mitään hyvää. Meillähän Ruotsi esimerkkinä. Ei tarvitse kovin kauas katsoa, sitäkö me Suomessa halutaan. Ja tämä tuntuu näin niin kuin tavallisen taatelintallaajan
korviin, niin todella erikoiselta politiikalta kyllä. Sitten mä luulen, että on myöskin kyse siitä, että nämä kokoomusta tukevat ryhmät, niin ne ei myöskään ole koskaan kokenut köyhyyttä. Ne aivan. Ei tunnista ja tunnusta köyhyyden olemassaoloa samalla tavalla, että siellä ei oikeasti myöskään tiedetä. Mm, ei nähdä niitä asioita, niin ei haluta nähdä tai ei osata nähdä. Mm. Mutta kyllä. Meillä alkaa aika käymään, meillä on nelisen minuuttia vielä, just ajattelin. Sano tuosta telakkakuviosta, että kokoomushan nyt aulisti pyrkii kaikin tavoin palvelemaan tätä saksalaisyhtiötä, mutta täytyy muistaa nyt siinäkin sitä taustaa, että Meyerhan tuli tänne, osti käytännössä konkurssikypsän STX:n telakan, ja jossa oli valtavat tappiot, ja silloin jo tietenkin valtio ja kaupunkikin maapolitiikalla tuki sitä, ja rahassa laskettavissa summissa sitä kauppaa, että sen sai hyvin edullisesti sen telakan, ja nyt se pystyy vähentämään näitä STX:n tappioita verotuksessa niin, että se ei käytännössä maksa yhtään yhteisöveroa, että se että mitä niin kuin konkreettista hyötyä telakan kasvusta on, niin se tulee ainoastaan niiden työntekijöiden, niin kuin tarkoitan taloudellista hyötyä kaupungin näkökulmasta, niin työntekijöiden maksamista verotuloista. Ja sitten kun näistä uusista työntekijöistäkin valtaosa on nyt niin kuin näistä lähetettyjä työntekijöitä, jotka ei välttämättä maksa verojaan Suomeen. Niin justi. Ja joita varten näitä parakkikyliä sinne perustetaan. Niin tässäkin näkyy se, että mitä tämä niin sanottu positiivinen rakennemuutos tosiasiassa niin kuin suurelta osin on. Että kyllä tässä niin kuin tämmöinen lyhytnäköinen rahastamisen meininki on. Niin vaikka pitäisi keskittyä pitkäjänteiseen kasvattamiseen. Pitäisi nimenomaan juurruttaa siis myös Pansioperun asuinalueelle pysyvästi asumaan ihmisiä, ja se tapahtuu sillä, että siellä on kunnon palvelu. Mm, kyllä. Ja nyt sitä ei haluta tehdä. Mutta ihan lyhyesti, jos tähän loppuun vielä voi ottaa esille liittyen tähän ihan akuuttiin, tai tähän kevään poliittiseen kuvioon Turussa, niin tämmöisen vaikka sitten seuraavassa ohjelmassa keskusteltavaksi. Joo. Nimittäin nyt Turun Varsituore kaupunginjohtaja kokoomuksen Minna Arve otti tässä helmikuussa julkisuudessa esille mahdollisuuden palata Turku-sopimukseen ja solmia uusi Turku-sopimus. Ja tämä Turku-sopimushan oli tämmöinen vuodesta 2004 asti pyörinyt poliittinen kuvio, jossa kokoomus ja SDP ja vihreät siinä kyljessä niin pyöritti käytännössä koko kaupunkia. Ja nyt me saatiin se viime vaalituloksen 2017 kevään vaalien vaalituloksen myötä, kun vasemmistokin kasvoi ja toisaalta demarit ja kokoomus heikkeni, niin purettua tämä Turku-sopimus, sitä ei enää perustettu. Mutta nyt vaan vajaa vuosi tästä, niin kokoomus on tuomassa uudestaan tämän sopimuksen perustamisen pöytään. Ja se on kyllä semmoinen asia, mihin mitä pitää vastustaa. Nyt kun tätä sopimusta ei ole ollut, niin vasemmistoliitollakin on ollut parempi mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Et kaikkia asioita ei ole löyty niin kuin kabineteissa ihan lukkoon. Ennen kuin ne tulee oikein se päätöksentekoon, mutta tässä ei nyt varmaan ehditä laajaa keskustelua tässä enää käydä, mutta ei, kevään mittaan varmaan tullaan palaamaan. Joo, jatketaan kyllä seuraavassa ohjelmassa tässä aiheessa. Se lisäisi nimenomaan suhmurointikabinettipolitiikkaa, kun muutenkin suhteessa niin Turussa on valtuutetun valta muihin kuntiin verrattuna niin kohtuullisen pieni. Se näkyy muun muassa aloitteiden käsittelyssä, että Helsingissä on systeemi, missä niin aloitteita tuodaan äänestyksiin, jos niitä valtuuston äänestettäväksi, jos niissä on riittävä määrä allekirjoituksia. Turussa tällaista vastaavaa ei ollenkaan, että ne on käy virkamieskäsittelyn läpi, että tässäkin olisi päivittämisen paikka, mutta porvaripuolueet niin varmasti haluaa estää sen yksittäisen valtuutetun suhteellisen vallan kasvun. Suhmurointi on monenlaista. Joo, ja kun ajattelee, että aina sanotaan ja koko ajan puhutaan, että korruptiota pitäisi saada niin kuin vähemmäksi, niin nyt kuinka yllättävää sitä halutaankin lisätä verhottuna se tällaiseen tietynlaiseen niin kuin vanhaan sopimukseen. Mutta meillä tosiaan aika alkaa loppumaan. Oikein iso ja lämmin kiitos. Kaija, olisitko halunnut sanoa vielä jotain? No sen verran, että Turkua pitäisi kehittää eri alueilla, myöskin lähiöitä pitää kehittää ja sinne saada just niitä palveluita, että pelkkä keskustan kehitys ei riitä tässä. Nimenomaan, se on ihan totta, koska kaikki ei mahdu keskustaan. Mut iso kiitos teille, tosiaan Jaakko Lindfors ja Kaija Rantanen sekä Johannes Yrttiaho tästä ensimmäisestä avauksesta. Jatketaan. Meillä olisi niin paljon puhuttavaa, että melkein olisi varmaan tuntikin vierähtänyt tässä.
Mutta ei mitään. Kiitoksia teille, kun tulitte paikalle. Kiitos. Kiitos.